Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa tänne RAI-seminaariin ja sitä mukaan kun pääsette ovesta sisään, niin löytäkää paikkanne ja mieluummin tulkaa tänne eteenpäin ihan rohkeasti. Täällä on hyviä paikkoja. Ja tässä aamupäivällä lähinnä käsittelemme sitä, että mitä on RAI-vertailukehittäminen ja miten sitä on otettu käyttöön ja miten toimintaa on RAIn avulla kehitetty ja parannettu. Ja iltapäivällä menemme sitten ihan syvemmin siihen, mitä RAI-arvioinnista löytyy ja miten uusia työntekijöitä siihen perehdytetään. Ja jokaisen esityksen jälkeen yritetään, että olisi pieni tilaisuus esittää kysymyksiä, eli niitä voitte miettiä valmiiksi. Ja jos jollekin tulee tarve esityksen aikana jollekin kysymykselle tai ajatukselle, niin niitä voi lähettää RAI-sähköpostiin tai puhelimeen. Niin sitten otetaan ne siinä esitysten välillä. Ja palautelappuja löytyy sieltä takaosasta ja toivotaan, että täytätte niitä ja jätätte sitten sinne joko infopisteeseen tai sitten tuotte jollekin meistä, niin otetaan niitä sitten käsittelyyn. Ja nämä kaikki esitykset videoidaan, ellei esittäjä ole kieltäytynyt videoinnista, ja ne löytyy jälkeenpäin RAI-vertailukehittämisen sivulla. Ja voi olla, että joissakin esityksissä, mitä näette täällä, voi olla joku lisädia tai kuva, jota ei sitten lopullisessa esityksessä näy, niin älkää sitä ihmetelkö, että se on vain esittäjän toiveena on ollut tämä. Ja tuolla lämpiössä on taukojen aikana myynnissä erilaisia THL:n julkaisuja, joista saa seminaarin aikana 30% alennusta. Siellä myös esitellään THL:n tarjoamia palveluita tai tuotteita tietokannoista ja minkälaisia palauteraportteja löytyy. Ja siellä on THL:n asiantuntijat paikalla kertomassa, eli sinne kannattaa mennä ja kysyä kaikkia niitä mieltä askarruttavia kysymyksiä, joita on halunnut tietää RAIsta. Siellä on myös RAISOFTin edustaja kertomassa teknisistä asioista RAIhin liittyen. Ruokalippuja myydään koko seminaarin ajan Paasiravintolan ovelta ja kassoilta, mutta ehkä tarkemmin voidaan sitten palata niihin ennen taukoa, että päästään aloittamaan. Minun nimeni on Teija Hammar ja toimin erikoistutkijana iäkkäät, vammaiset ja toimintakykyyksikössä. Ja nyt ensimmäisenä puheenvuoron saa yksikkömme päällikkö Minna-Liisa Luoma. Ole hyvä. Kiitos.